Merkurius on aurinkokunnan planeetoista lähimpänä aurinkoa ja toiseksi pienin. Sen tiheys on hyvin suuri ja noin 80% sen massasta on suuressa rautaytimessä. Pintaa peittävät tuhannet kraatterit ja jyrkänteet muodostuivat nuoren planeetan ytimen jäähtyessä ja kutistuessa, jolloin pinta rypistyi. Merkuriuksella ei ole juuri lainkaan kaasukehää, sillä sen vetovoima on liian heikko pitelemään kaasuja. Koska Merkurius on lähellä aurinkoa, eikä sillä ole kaasukehää, joka säilyttäisi lämmön yöllä, Merkuriuksen pintalämpötila vaihtelee -180 plus 430 asteeseen. Merkuriuksen vuosi, eli aika, joka siltä kuluu yhteen kierrokseen auringon ympäri, on noin 88 maanvuorokautta. Merkurius pyörii myös akselinsa ympäri. Yhteen pyörähdykseen menee 2/3 Merkuriuksen vuodesta, eli noin 59 vuorokautta, kuten planeetan pinnalla olevasta merkistä ilmenee. Se on Merkuriuksen tähtivuorokausi, joka mitataan tähtien suhteen. Kuvittele seisovasi Merkuriuksen pinnalla auringon noustessa. Olet auringonvalossa 88 maan vuorokautta kestävän kierroksen ajan, kun Merkurius samalla pyörähtää akselinsa ympäri 1,5 kertaa. Seuraavan kierroksen ajan olet jatkuvassa pimeydessä, kunnes kierroksen loputtua aurinko jälleen nousee. Venus, toinen planeetta auringosta lukien, on paksujen kellertävien pilvien peittämä kivipallo. Pilvet heijastavat hyvin auringon valoa, ja Venus onkin auringon ja kuun jälkeen taivaan kirkkain kohde. Venus on tiheän kaasukehänsä ansiosta tukahduttavan kuuma maailma. Pintalämpötila on jopa 480 astetta, ja kaasukehän paine 90 kertaa suurempi kuin ilmanpaine maassa. Pilvien keltainen väri johtuu rikkihaposta. Happopitoisuus vaihtelee, mikä viittaa siihen, että Venuksessa on vielä toimivia tulivuoria. Tämä tietokoneanimaatio Venuksesta tehtiin Magellan luotaimen tutkahavaintojen pohjalta. Matka alkaa lennolla Venuksen pohjoisella pallonpuoliskolla sijaitsevan 1000 kilometriä pitkän Repeämälaakson yli. Edessä näkyy Gula Mons, yksi Venuksen lukuisista tulivuorista. Sen huipun toisella puolella on vaaleita, jähmettyneen laavan virtoja. Matka jatkuu yli eteläisen pallonpuoliskon ylänköalueen, Alpha Region, rosoisten harjanteiden ja päättyy pieneen kraatteriin, jolle on annettu epävirallinen nimi Tick.
Maa on kolmas planeetta auringosta lukien ja sisimmistä neljästä planeetasta suurin. Maan sisäosien rakenne on samanlainen kuin muidenkin maankaltaisten planeettojen. Kiinteää metallista sisempää ydintä ympäröi sulan metallin muodostama ulompi ydin. Sen yläpuolella ovat sulan, jähmeän ja kiinteän kiven kerrokset. Olosuhteet pinnalla ovat kuitenkin hyvin erilaiset. Millään muulla planeetalla ei ole nestemäistä vettä tai happipitoista ilmakehää. Millään muulla planeetalla ei liioin ole elämää. 4,5 miljardia vuotta kestänyt maan hidas evoluutio jatkuu edelleen. Avaruudesta otetut kuvat antavat meille käsityksen maankuoren ja ilmakehän suurista rakenteista. Tässä näkyy Afrikan ja Aasian välissä oleva Aadenin lahti. Tässä näemme Australian koillisrannikon ja auringon heijastuksen merestä. Ja tässä pilvimuodostelmien ympäröimän hurrikaani Florencen keskustan. Tämän kuvan keskellä näkyy Gangesvirta, joka halkoo avaruudesta siniharmaana näkyvää Intiaa. Oikealla on lumihuippuinen Himalajan vuoristo, joka syntyi Intian törmätessä Aasiaan mannerliikuntojen seurauksena. Neljä ja puoli miljardia vuotta sitten maapallon pinta oli punahehkuista, puoliksi sulaa kiveä. Miljoonien vuosien kuluessa pinta jäähtyi ja muodosti kiinteän kuoren. Tulivuorista purkautui laavaa ja kuumia kaasuja, joista muodostui tiheä kaasukehä. Samaan aikaan maahan törmäsi meteoroideja, jotka synnyttivät tuhansia kraattereita ja sinkosivat pölyä kaasukehään. Ennen kuin maa ehti miljardin vuoden ikään, se oli jäähtynyt niin paljon, että kaasukehän vesihöyry alkoi tiivistyä pisaroiksi. Ne lankesivat maahan miljoonia vuosia kestäneissä sateissa, jolloin kaasukehä puhdistui ja meret saivat alkunsa. Maa alkoi muistuttaa nykyisin tuntemaamme maailmaa. Miljoonaa vuotta sitten kolme valtavaa maamassaa ajautui yhteen ja muodosti yhden jättimäisen mantereen, Pangaian. Tetysmeri jakoi sen myöhemmin Lauraasiaksi ja Gondwana-mantereeksi. 120 miljoonaa vuotta sitten Lauraasiakin jakautui, kun Pohjois-Amerikka alkoi erkaantua Euroopasta. Myös Gondwana hajosi ja Intia alkoi siirtyä kohti eteläistä Aasiaa. Mantereet jatkavat yhä liikettään. Miljoonien vuosien kuluttua Amerikat ovat kauempana lännessä ja Afrikka on liittynyt Euraasiaan. Kuu on maan ainoa luonnollinen kiertolainen. Se on kivipallo, jonka läpimitta on noin neljäsosa maan läpimitasta. Kuu ei säteile omaa valoa, vaan ainoastaan heijastaa auringon valoa. Kuu on eloton ja pölyinen maailma, jossa ei ole lainkaan vettä. Sillä ei ole myöskään kaasukehää, koska sen vetovoima on liian heikko pitelemään kaasuja. Kuun pinta on tuhansien kraattereiden peitossa. Suurimpiin kraattereihin on tihkunut kuun kuoren läpi laavaa, jolloin on syntynyt mareja, eli meriä.
Nuori, vinhasti pyörivä maa oli alun perin nestemäinen, koska se oli hyvin kuuma. Tähtitieteilijät eivät enää pidä irtautumisteoriaa mahdollisena, mutta sen mukaan maan pyöriessä keskipakoisvoima olisi saanut aikaan pullistuman, joka olisi lopulta irronnut ja muodostanut kuun. Sisarusteorian mukaan maa ja kuu syntyivät samaan aikaan nuorta aurinkoa ympäröineestä kaasu- ja pölypilvestä. Ne muodostuivat niin lähellä toisiaan, että vetovoima on pitänyt ne yhdessä siitä lähtien. Sieppausteorian mukaan maan ja kuun on täytynyt syntyä eri puolilla aurinkokuntaa, koska kuun kivet ovat hyvin erilaisia kuin maan kivet. Myöhemmin kuu kulki niin läheltä maata, että maan vetovoimakenttä sieppasi sen. Törmäysteorian mukaan suunnilleen Marsin kokoinen asteroidi törmäsi maahan yli 4 miljardia vuotta sitten. Kappaleet sulivat osittain törmäyksen synnyttämässä kuumuudessa, ja suuria määriä ainetta sinkoutui avaruuteen. Vähitellen se kasautui oman vetovoimansa vaikutuksesta kuuksi. Kuu pyörähtää akselinsa ympäri kerran täsmälleen samassa ajassa kuin se kiertää kerran maan, eli 27,3 vuorokaudessa. Sen vuoksi aina sama puoli kuusta, etupuoli, osoittaa kohti maata. Kuun pyöriessä ja kiertäessä samalla maata, aurinko valaisee sen pinnan eri osia. Maasta käsin emme voi nähdä uutta kuuta, koska silloin etupuoli on pimeässä. Uuden kuun jälkeen etupuoli valaistuu vähitellen yhä enemmän, kunnes se alkaa täyden kuun jälkeen jälleen mennä pimentoon. Kuun pinnalla kulkevaa valoisan ja pimeän alueen rajaa sanotaan terminaattoriksi. Maan rata auringon ympäri muodostaa tason, jota sanotaan ekliptikaksi. Kuun rata maan ympäri on ekliptikaan nähden 5 asteen kulmassa. Kuvassa kulma on liioiteltu. Jokaisen kierroksen aikana kuu kulkee 2 ekliptikan tason poikki solmuiksi kutsutuissa pisteissä. Täydellinen pimennys voi sattua vain, jos kuu on solmupisteessä ja aurinko, kuu ja maa ovat samalla linjalla, solmupisteitä yhdistävällä kuvitellulla viivalla. Viiva näkyy selvästi, kun tilannetta katsotaan pohjoisnavan yläpuolelta. Ollessaan auringon ja maan välisessä solmupisteessä, kuu heittää varjon maahan. Varjossa oleva havaitsija näkee auringon pimennyksen. Kun kuu on toisessa solmupisteessä, maa on auringon ja kuun välissä. Silloin maa heittää varjon kuuhun ja saa aikaan kuun pimennyksen. Kun maa liikkuu hieman eteenpäin radallaan, eivät aurinko, maa ja kuu enää olekaan samalla linjalla kuun ollessa solmupisteessä. Silloin ei tapahdu pimennystäkään, koska maa ei heitä varjoa kuuhun eikä päinvastoin. Auringon pimennys näkyy kerrallaan vain pienellä alueella maapinnalla. Täydellisen auringonpimennyksen aikana auringon fotosfääri, eli näkyvä pinta, peittyy kokonaan kuun taakse. Silloin auringon uloin kaasukehä, eli korona, tulee näkyviin, kuten tässä nopeutetussa filmissä. Kun fotosfääri alkaa jälleen tulla esiin, näkyy usein kaunis timanttisormusilmiö.
Mars, punainen planeetta, on neljäs planeetta auringosta lukien. Se muistuttaa planeetoista eniten maata. Sen vuorokausi on vain hieman pidempi. Vuodenajat ovat samankaltaiset, tosin kaksi kertaa pidemmät. Lisäksi Marsissa on pilviä, tulivuoria, kanjoneita, vuoria, aavikoita ja valkoiset napajäätiköt, jotka kutistuvat ja laajenevat vuodenaikojen vaihdellessa. Mars on kuiva, kylmä ja eloton planeetta. Sen pinnalla on vain kiviä ja punaista hiekkaa, ja sen kaasukehä on ohut ja myrkyllinen ihmiselle. Marsin pintaa peittävät kraatterit, tulivuoret ja rotkot. Tämä tietokoneella tehty matka alkaa valtavan kanjonijärjestelmän Vallis Marinerisin itäisestä päästä. Vallis Marineris on 4 kertaa syvempi ja 10 kertaa pidempi kuin Yhdysvaltain Grand Canyon. Edessäpäin näkyy 3 tulivuorta. Niistä ensimmäisen, Arsia Monsin huipulla, on kraatteri, jonka sisään Los Angeles mahtuisi helposti. Nämä tulivuoret ovat paljon suurempia kuin yksikään maan tulivuorista. Maasta katsoen Mars näyttää punertavalta, koska suuri osa sen pinnasta, erityisesti laajat tasangot, ovat punaisen rautaoksidin eli ruosteen peitossa. Jupiter on 5. planeetta auringosta lukien ja ensimmäinen 4 kaasujättiläisestä. Se on planeetoista suurin ja massiivisin, sen tilavuus on 1300 kertaa suurempi kuin maan ja massa 2,5 kertaa niin suuri kuin muiden planeettojen yhteensä. Jupiterin pilvet koostuvat suurimmaksi osaksi vedystä ja heliumista. Planeetan sisäosat alkavat noin 1000 kilometriä pilvien alapuolelta, missä vety muuttuu nesteeksi. Vielä syvemmällä vety on metallista. Jupiterin keskellä on hyvin kuuma kiviydin, jonka lämpötila on noin 35 000 astetta. Galileon lähestyessä Jupiteria heinäkuussa 1995, 6 vuotta laukaisun jälkeen, siitä irtosi pieni kaasukehä luotain. Joulukuussa 1995 Galileo ohitti Jupiterin 3. suurimman kuun Ion ja asettui Jupiteria kiertävälle radalle. Samaan aikaan kaasukehä luotain aloitti laskeutumisensa. Luotaimen irrotettua suojakilpensä se välitti tietoja Jupiterin kaasukehästä 57 minuutin ajan ennen kuin paine murskasi sen. Jupiterin pilvet näyttävät liikkuvan planeetan kaasukehässä eri nopeuksilla ja vastakkaisiin suuntiin. Yksi selitys on se, että Jupiterin kaasukehän pyörteet kuljettavat kaasua ylä- ja alapuolellaan eri suuntiin.
Kaasupilvet liikkuvat siksi planeetan ekvaattorin ja napojen välillä joko itään tai länteen. Jupiterin kaasukehän laajin pyörre on suuri punainen pilkku, joka pyörähtää ympäri kerran 12 vuorokaudessa. Saturnus on kuudes planeetta auringosta lukien ja yksi neljästä kaasujättiläisestä. Sillä on ainakin 20 kuuta ja laaja rengasjärjestelmä. Saturnus pyörii nopeasti, joten sen utuiset pilvet muodostavat ekvaattorin suuntaisia vöitä. Saturnuksen ekvaattoriseudut ovat nopean pyörimisen vuoksi pullistuneet samaan tapaan kuin muillakin jättiläisplaneetoilla. Saturnuksen läpimitta on lähes sama kuin Jupiterin, mutta massa vain kolmasosa Jupiterin massasta. Saturnus on ainoa planeetta, jonka tiheys on pienempi kuin veden. Uranus on seitsemäs planeetta auringosta lukien ja kolmas kaasujättiläinen. Sen kivistä ydintä ympäröi kaasujen ja jäiden muodostama vaippa. Vaippaa puolestaan ympäröi kaasukehä, jonka metaani antaa Uranukselle luonteenomaisen sinivihreän värin. Uranus on aurinkokunnan kylmissä ulkoosissa, joten lämpötila sen pilvien yläpinnalla on vain miinus 210 astetta. Vaikka Uranuksella on 15 kuuta ja rengasjärjestelmä, se on itse lähes piirteetön. Muutamat metaanipilvet olivat ainoat Voyager 2-luotaimen vuonna 1986 havaitsemat yksityiskohdat. Neptunus on kahdeksas planeetta auringosta lukien ja uloin kaasujättiläinen. Se on kooltaan ja rakenteeltaan samanlainen kuin naapurinsa Uranus. Planeetan kaasukehän kirkkaan sininen väri johtuu metaanista. Kaasukehässä on useita pilvimuodostelmia, joista laajin on suuri tumma pilkku, maankokoinen valtava myrsky. Pilvimuodostelmat liikkuvat kaasukehässä aurinkokunnan kovimpien tuulten kuljettamina. Niiden nopeudet ovat jopa 2200 kilometriä tunnissa. Pilvien alapuolella on jäistä ja kaasuista koostuva vaippa ja pieni kiviydin. Voyager 2 ohitti Jupiterin heinäkuussa 1979 ja tutki yksityiskohtaisesti sen kaasukehää ja kuita.
Luotaan saavutti Saturnuksen elokuussa 81 ja teki havaintoja sen jää- ja pölyrenkaista, ennen kuin planeetan vetovoima sinkosi luotaimen kohti Uranusta, jonka se saavutti tammikuussa 86. Elokuussa 89 luotaan ohitti Neptunuksen, löysi 6 uutta kuuta ja tutki Neptunuksen hyvin himmeää rengasjärjestelmää sekä suurinta kuuta Tritonia. Matkansa aikana Voyager 2 keräsi tietoja myös auringon magneettikentästä. Luotaan jatkaa yhä tietojen lähettämistä, vaikka se on jättänyt planeetat jo taakseen. Pluto, aurinkokunnan 9. planeetta, on kylmä ja pimeä maailma, jonka taivaalla aurinko näkyy vain kirkkaana tähtenä. Kivestä ja jäistä koostuva Pluto on maan kuuta pienempi. Sen ohut kaasukehä muodostuu planeetan ollessa lähimpänä aurinkoa, mutta jäätyy taas etäisyyden kasvaessa. Pluton hyvin soikea rata on kallistunut ekliptikaan nähden, enemmän kuin minkään muun planeetan. Yksi kierros kestää 248,5 vuotta, joista 20 vuotta Pluto on lähempänä aurinkoa kuin Neptunus. Nämä oudot piirteet ovat saaneet jotkut ehdottamaan, että Pluto onkin valtava asteroidi. Pluto ja sen kuu Charon tekevät yhden kierroksen yhteisen painopisteensä ympäri täsmälleen samassa ajassa, 6,4 maan vuorokaudessa. Yhden kierroksen aikana Charon myös pyörähtää kerran akselinsa ympäri. Tällaista pyörimisliikettä sanotaan synkroniseksi. Charonin tavoin myös Pluto pyörähtää yhden kierroksen aikana kerran akselinsa ympäri, joten myös sen pyörimisliike on synkronista. Planeetan ja kuun liikkeet ovat siten lukkiutuneet. Havaitsija, joka olisi Charonia kohti olevalla Pluton pallonpuoliskolla, näkisi aina saman puolen kuusta, joka on aina taivaalla samalla kohdalla. Havaitsija, joka olisi Pluton vastakkaisella pallonpuoliskolla, ei näkisi Charonia koskaan.